Don't you know it?
No!
aloitit siinä, mistä Trilogy alkaa. Eli ensimmäisen levy ensimmäisestä biisistä. We'll be right back.
semmonen spesiaali progis, mikä tehtiin Tavastialle toissa kesänä. Yksi biisi, mikä siellä oli messissä, menee tälleen. We'll be right back.
sunshine. This is now what you expected to see. If you wanna find out what's behind these cold eyes, you just have to call.
koko aika on päässä. Ja samaten tie on päässä. Nimittäin päätie. Tuli selvä. Pahatohan aika lähtee väittämään vastaan, mutta ei se mitään.
Thank you.
Parrompi mä ditseri humina tänne. Vastassa Jukka Jylli. Basisti, joka on koskaan soittanut. Se on paras jätkä niin kuin basistina yhtä lailla kanssa. Helvetin hyvä jätkä. Tarvittaa mitä älykkyä. Siitä saat kehun. Eilen tuli ihan vittuun tuli. Kehotaan tänä takas. Mä vittuun edelleen. If you feel alright, I know you love me. But if it's a fun.
chicken, lid up your fears, is to face them precisely as they are in your imagination. The mirror land, every word you say is about yourself. Oh, it's a mirror land. Thank you.
Vaatii sit niinku ihan sen tietyn atmosfäärin. Mä ajattelin, että pitäisikö paljastaa. Tunnit sä vähänkään lämmitellä ennen kuin aletaan laulaa. Pitäisikö paljastaa, että kenen Tää on kyllä aika vahva kredittu, että kenen biisiksi tän voit lukea. Ootko tässä tää pohjaa? Älä kerro. Pitäisikö tää ihan salaisuus? No tän biisin sanoista tulee kyllä niinku koko trilogin se syvin olemus. Se on kyllä. Itseasiassa koko elämän kierto kuuluu semmonen syvin olemus. Koko zodiakki, koko numerologia, kaikki maailman uskonnot, kaikki tulee tässä biisissä. Älä sano mitään, vaan alas toista. Yeah.
esitys livenä, eikö ollut? Taisi olla muuten kantaesitys livenä, eikö ollut? Kyllä, tämä oli aivan selvästi kantaesitys tälle biisille. Turku, se oli teidän vuoro. Tuollaisia biisejä tulee, kun Pete lähtee kesken sessioille kuselle. Hetkeks lähtee studiosta veikkaan näin heti. Hei kuuleko, hyvä biisi, hei tää vittu, tää on jäi. Mitä minä, mehän sovitettiin tätä monta kuukautta. Johan toi kyllä itse asiassa ollut varasta se monta vuotta. Niin. Tätkät yrittää vähätellä heti, kun on teos sinkko tai kenttä. Niin.
Muottimiehet! Thank you.
Roota ja Magister tekevät vahvaa työtä. Otetaan uudestaan. Lentekikkona Roope Palomäki. Mies, joka heistä auringon valoa. Velhoana Stenbeck. Ja lava-insinööri. Lagister eli mäkihyppääjä Risto Laakkonen. Kiitoksia. Kiitos paljon. Että saimme soittaa. Niin, että kiitos paljon. Kiitos. Thank you.
Fajalle, kaikki Fajalle, että kaikki ovat Fire Fajalla. Kiitos yleisö. Nähdään ensi kerralla.